Hei, tulkaa mukaan. Tää on kuin Barbie-maailmassa. Äläs vittu mulle sinä taas. Mutta kohta on. Vittu mua just yhtä sua. Hei, katos näitä naisia. Missä? Ei näykää. Tossa ihana. Mitkä tissit. Oi että, tää on paratiisi. Tiedätkö? Joo. Hei, kattokee. Mitä vittua? Joo, pois saada. Mitä? Mitä vittua? Mitä saatana? Mitä tää kuuluu? Siellä on kiimaisia naisia. Mennään katto. Hei, Frottuli, älä mene yksin. Pakko saada viinaa. Pakko saada. Mä en kestä enää. Terve! Hei. Onks sul yhtä jäljellä? Mä kerään tässä vittu polttapuita meidän pontikkanuotioon. Ai. Kauhea krapula, pakko saada lisää kaljaa. Ei tuu miten kesää. No, mulla olisi pari pissejä täältä taskussa, jos sä haluat. Mä voin antaa ne sulle, otan sä mun kaveri. Mut jos sä keräät mun kanssa polttopuita, niin saat kaikki mitä mulla on. Mä en juo siideriä. Etkö? No, entäs koskenkorvaa? Viinaa? Siideriä? En mä juo mitään. Kukkalaa joo perkelee. Viinaa. Ai, okei. Mä en juo kaljaa. Älä lähentele. Oopas sä kyllä aika ihana poika. Älä lähentele. Tules tänne, Mä kerron äitille. Tules tänne. Sä oot niin ihastuttavan näköinen. Ihana poika. Anna nyt sitä persettä, poika. Anna sitä persettä, jumalauta. Äiti. Saatana homo. Mä oon katsellut sua vittu viikon. Silloin kun käytiin uimassa, mä näin sun kyrpässä. Se oli ihaninta, mitä mä oon nähnyt, perkele! Auttakaa! Vittu, mä tapaan ton nulikan! Nyt sä saat turpiin! Mä riisun sut! Nyt lähti housut! Nyt lähti vittu bokserit! Mitä vittua? Sanonko tulla? Mitä saatanan perkelettä, perkele! Vittu! Mitä poika on? Mä täällä! Persettä, saatana! Ja vielä ilman housuja lähti! Nyt kun toinen saa sitä, voi vittu! Ai vittu! Mun sattuu äitu puolta! Ai vittu! Ai vittu mun pää! Ai! Mut vittu, missä mä oon? Voi perkele! En oo saanut vittu viikkoon kentä. Juokse! Joudun kadotukseen! Äiti! Onks tää helvetti mun teoista? Tänne mä piiloudun.